Moro moro, tuppa munkaan katsomaan miltä näyttää 77 neliötä joen rannalta alta 800 euroon. Kyseessä on siis ihana valoisa kolmio kuvan kauniista Heinolasta. Asunnon hyvä varustelutaso näkyy jo keittiössä, josta löytyvät tiskikone, keraaminen liesi, täysikorkeat jääkaappi ja pakastin. Tämä hyvä varustelutaso jatkuu myös keittiöstä kauniisti avautuvaan olohuoneeseen, josta löytyy tehokas, viilentävä ilmalämpöpumppu. Myöskin tilava lasitettu parveke tuo mukavasti lisää elintilaa. Enkä tiedä, oliko joenranta-asunto vähän ehkä ylimarkkinointia, mutta kyllähän tästä talojen välistä hiukan talvella joki näkyy, kun puissa ei ole lehtiä. Hyvän varustelutason ja kauniiden näkymien lisäksi tarjoaa asunto myös erittäin hyvin säilytystilaa. Molemmissa makuuhuoneissa sekä myöskin eteisessä on suuri liukuovikaappi. Ja jos tahdot tietää, mitä asunnon ulkopuolella tapahtuu, on asuntoon saatavina jopa 2000 megan netti. Myöskään salikortista et joudu tästä lähin maksamaan, sillä taloyhtiössä spa-osaston lisäksi on myös oma kuntoiluhuone. Asunto sopii myös erinomaisesti etätöitä tekeville, sillä mikset käyttäisi isoa vaatehuonetta vaikka kotitoimistonasi. Myös kaikki palvelut löytyvät aivan läheltä. Lähikauppa on noin 600 metriä, keskustaan vähän päältä kilometri. Sekä linja-auto lähtee aivan taloyhtiön vierestä. Taloyhtiössä on myös iso pesutupa, mutta jos et tykkää pestä vaatteitasi samassa koneessa, missä naapurin mummo pesee alkkarinsa, on asunnossa myös pesukoneelle oma liitäntä. Kylpyhuoneessa on kokoonsa nähden myös erittäin hyvin säilytystilaa. Sekä tilava suihkukaappi auttaa pitämään märkätilan siistinä ja kuivana. Ja nyt jos sulle tuli yhtään semmonen fiilis, että tää voisi olla just sun seuraava koti, niin pistä mulle IG:n puolelle DM:ää. Tai vaihtoehtoisesti kato mun biosta linkki Oikotyön ilmoitukseen, josta löydät lisätietoja.